syksyllä 16 kirja tulee ulos. Tammi kustantaa tämän kirjan, että sen piirissä menee joka viikko muutama tunti, että niin saa sen aikaiseksi. Ja lähinnä nyt tästä urheilupuolesta, niin kuin totesit, on kuitenkin tapahtunut historiallisia asioita, joissa on saanut olla mukana. Että. Mä kohta palaan niihin, mutta mennään näihin nyt juuri päättyneisiin kisoihin. Mikä päällimmäisenä jäi mieleen? No tietysti jäi, että pelattiin erittäin tasokasta jääkiekkoa. Oli niin kuin kiekkoilullisesti hyvät kisat. Ja tietysti varmaan Suomelta odotettiin paljon enemmän, mutta henkilökohtaisesti mä näin kuitenkin, että ton joukkueen suoritustaso oli lähellä maksimia koko ajan, että ei me voida paljon enempää vaatia, että kun huomioidaan, millä joukkueella vastustajat oli liikenteessä, niin oli jopa optimistista puhua, että voitetaan maailmanmestaruus, koska tietty, vaikka tavoitteiden pitää olla erittäin kovia, haasteellisia, niin tietty realismi pitää pohjalla kuitenkin olla. Ja kyllä tällä hetkellä niin siellä oli Kanada, Venäjä, jopa Ruotsi ja Tsekki oli erittäin kovilla joukkueilla kisoissa. Niin otetaankin tämä vähän niin kuin negaation kautta. Mikä oli mielestäsi Suomen joukkueen suurin heikkous joukkueena? Niin kuin yhtään väheksymättä pelaajia. Meillä oli erittäin tasokas joukkue tuolla kisoissa, hyviä pelaajia, mutta se terävin kärki edelleenkin mun mielestä sieltä uupu. Että uusi sukupolvi ei ole vielä pystynyt näin lyhyessä ajassa nousemaan sille tasolle, että he pystyisivät olemaan niin kuin suurina vastuunkantajina illasta toiseen. Ja se terävimmän kärjen uupuminen, ala joku Teemu Selänne, Saku Koivu, Mikko Koivun tasoiset pelaajat. Meillä ei tällä hetkellä vielä ole niitä pelaajia. Tai osa heistä pelasi edelleenkin tuolla NHL:ssä. Ja silloin kun pelataan näin kovilla joukkueilla, niin kyllä Suomi tarvitsee joka ikisen parhaan mahdolliseen pelaajan, mitä meillä Suomesta löytyy. Eli lopputulos mielestäsi oli realismia? No mun mielestä se oli realismia, että ei kannata tuhkaa kylvää harteilleen, että Suomi pelasi hyvin, pelasi hyvät pelit ja aina sitten ratkaisuottelussa se on niin pienestä asiasta kiinni. Tolppa sisään, tolppa ulos, sattumallakin on merkitystä ja se on vaan hyväksyttävä. Sitten mennään tämmöisiin vähän ulkourheilullisiin seikkoihin. Mitä arvioit Venäjän toiminnasta loppuottelun jälkeen? No mun mielestä sen tasoisia pelimiehiä, että en missään tapauksessa hyväksy. On vastustajan, niin kuin, ei arvosteta sitä vastustajan loistavaa suoritusta, vaikka se tunnemyrsky varmaan on itsensä sisällä kova, kun on koettu. Varmaan Venäjäkin halusi voittaa, heillä oli hyvä joukkue, maailmanluokan pelaajia, mutta silti on tietyt lainalaisuudet, joita ei voi niin kuin jättää noudattamatta. En hyväksy missään tapauksessa heidän menettelyä. Tuli mieleen, että kuka antaa sitten sellaisen käskyn, että poistetaan, koska nämä venäläispelaajathan osa on hyviä. No, siellä Kanadan joukkueessa oli seurakavereita. He on pelannut kaikki toisiaan vastaan, siis NHL:ssä vuosikausia. Ja sitten he tekevät näin. Niin voiko tässä olla jopa joku protestin paikka tai tulee mieleen jopa poliittiset, tai siis no, ymmärrät mitä tarkoitan. Ymmärrän ja aivan sama mielipide on, että tämmöinen tietty uhmakkuus, niin kuin nyt on nähty, aseellinen uhmakkuus joka puolella Venäjältä, niin kyllä tietty uhmakkuutta oli mun mielestä tossakin toiminnassa, että haluttiin osoittaa, että me tehdään mitä me halutaan. Kuinka paljon näin ollen jääkiekko, varsinkin sen suurmaissa, se on lähes kansallislaje ja on kansallista identiteettitoimintaa? No varmaankin se on sitä hyvin voimakkaastikin. Kyllä me tiedetään, minkä tunne kuohuja se saa aikaa suuntaan tai toiseen, menestyminen tai menestymättömyys. Ja kyllä sitä voidaan sitten tietyllä tavalla myöskin, niin kun se ohjataan taustalta ja ohjelmoidaan tietyllä tavalla, niin käyttää jopa vaikka poliittisena aseena urheilu yleensäkin. Ja onhan me nähty maailmanhistoriassa, että mun subjektiivinen mielipide on, että sosialismissa niin urheilu oli ideologinen ase, että sillä hyökättiin kapitalismiin vastaan hyvin monella rintamalla. Tuomaritoiminta, kuinka paljon se voi ratkaista ja voiko sekin olla ennalta ehkä suunniteltua tai jopa politiikan väline? No ikävä kyllä tietysti viestit maailmalta lisääntyy kaikista
tuomaroidusta lajeista, että tuomareihin voidaan vaikuttaa, tuomareihin pyritään vaikuttaa. Ja siellä on inhimilliset tekijät ja suotavaa tietysti olisi, että pystyttäisiin se eliminoimaan. Ja ennen kaikkea niin mun mielestä jossakin MM-kisoissa, jääkiekko MM-kisoissa pitäisi käyttää parhaat mahdolliset tuomarit tekee siellä tuomiota jakamassa, koska uskoisin, että silloin kun siellä on parhaat tuomarit, niin heidän vaikuttaminen, heidän uransa vaikuttaminen on paljon vaikeampaa kuin sellaiseen, jotka on ehkä saanut oman kansallisen liittonsa kautta jonkun hyvän miespalkinnon, että se pääsit nyt MM-kisoihin viheltää tai muuta. Pitäisi olla aina parhaat mahdolliset tuomarit, ammattituomarit viheltämässä. Siellä on kaikki ammattilaisia, niin kyllä pitää olla ammattituomaritkin viheltämässä. Jos tuomari tekee karkean virheen, esimerkiksi hänhän saattaa ratkaista yhdeltä joukkoilta koko turnauksen. Nyt oli yksi esimerkki, jossa ei tullut maalia, mutta annetaan 5 minuuttia sellaisesta, kun kaikki näkee, että ei ole tapahtunut mitään. Se saattaa tuhota yhden joukkueen koko turnauksen. Kyllä, ja silloin varsinkin, kun se johtaa tappioon, niin kun sä käytät sitä selityksenä, niin sä oot ikuinen selittelijä, itkijä, et sä voi mennä sen taakse. Ja kun me tiedetään ja kun nähdään se tämän päivän tekniikalla, katsotaan 10-15 kertaa hidastuksia eteen taakse, nähdään tapahtuko siellä todella. On totta kai inhimillistä, että tuomari tekee sekunnin murto-osien aikana ratkaisun joutuu tekemään, mutta mun mielestä pitäisi olla myöskin järjestelmä, että kun tapahtuu virhe ja se pystytään niinku paikallistamaan, niin myöskin tuomioon voidaan muuttaa. Ja mä uskon, että se ei vie yhtään niin kuin tuomareiden arvovaltaa, arvostusta pois, vaikka niitä tuomioita sillä hetkellä muutettaisiin, että tapahtuu oikeudenmukainen ratkaisu. Kohta mennään tauolle, hyvät katsojat, mutta Pentin kanssa jatketaan suurista hetkistä sitten kohta katkon jälkeen. Se oli vuonna 1988. Muistamme, että Matti Nykänen voitti 3 kultamitalia, mutta Suomen jääkiekkomaajoukkue sai hopeaa. Se on historiallinen mitalli, se on ensimmäinen kaikissa joukkuelajeissa, mitä Suomi on saanut ja upeasti olympialaisissa. Pentti, mitä muistoja se sinussa herättää? No tietysti on tässä niin kuin aikajänteen mukana, niin on tajunnut, että miten isosta asiasta oli kysymys. Ehkä sillä hetkellä sitä ei ymmärtänyt, että mikä henkinen merkitys palloilukulttuurille, suomalaiselle palloilukulttuurille, että voitetaan se kautta aikojen ensimmäinen mitalli miesten tasolla. Ja kun se tapahtuu jääkiekko emämaassa Kanadassa, koska olympiakisat oli rakennettu niin jääkiekon ehdoilla, jääkiekon ympärille, yhtään väheksymättä Matti Nykäsen suoritusta, oli loistava suoritus ja läheltä pääsi seuraamaan. Samassa kompuksessa asuttiin, että näin aamulla Matin 5 aikaan treenaamassa, valmistautumassa päivän kisoihin. Niin mutta koko se kisojen hypetys tapahtui Kanadassa jääkiekkoilun ehdoilla. Et Matti ei saanut siellä sitä arvostusta ja julkisuutta, mitä hän sai sitten esimerkiksi täällä varmaan Suomessa ja Euroopassa. Että se oli hieno tapahtuma ja vuosien saatossa on ymmärtänyt vasta sen todellisen merkityksen kansalliselle jääkiekkoilulle henkisellä tasolla mennä sen kynnyksen yli, että se kauan kaivattu eka mitali saavutettu. Niin, se oli kansallisesti koko Suomelle, suomalaisuudelle, ei pelkästään jääkiekolle. Myöskin ne, jotka eivät juurikaan piittaa jääkiekosta, kokevat, että me kansakuntana olemme tehneet jotain. Kyllä, ja muistaa ja on kokenut sen pikkupoikana, onko seurannut niin monet MM-kisat, olympiakisat, radion kautta, television kautta, että mikä odotusarvo aina oli, että milloin se mitali tulee ja ikinä kun se ei tullut. Ja sitten, että saat olla itse mukana tekemässä sitä historiallista tekoa, niin se on iso asia, mitä kukaan ei ikinä sulta pois saa. Sitten muistan sen, kun tuli Canada Cup, joka on armoitettu, koska siellä on kaikki parhaat, koska se pelataan keskellä talvea. Suomi sai pronssia johdollasi. Muistan aina, kun Jari Kurri sanoi, että pojat, te ette taida ymmärtää, mitä me ollaan tehty. Se oli liikuttava hetki ja sinä olit siinä vieressä. Mutta nyt, Pentti, otetaan vähän kuvaa esiin. Mitä muistoja tulee mieleen? Mennään Prahaan vuoteen 1992. Mitä fiiliksiä? No, siinä oli tämmöinen toinen iso paikka tietysti suomalaisella jääkiekkoilulla. Että MM-kisoista tuli kauan kaivattu
se ensimmäinen mitali, ja varsinkin odotusarvoilla, johon lähdettiin kisoihin, niin ei ollut kovin korkealla, että jopa media tuomitsi, että kautta aikojen huonoimmalla joukkueella Suomi lähtee MM-kisoihin. Niin tuli tietty näyttämisen halu myöskin noille pelaajille, jotka tuolla oli mukana, että he on myöskin jääkiekkoilijoita, että niin me pystytään pelaamaan, ja ennen kaikkea niin syntyi tämä lumipalloefekti, kun se lähti liikkeelle, niin sen pystyi pysäyttämään vasta Ruotsin finaaliottelussa. Ja toi alkoi sitten efekti siitä, että Suomi totuttiin näkemään mitalijako touhuissa melkeinpä kisassa kuin kisassa tai jälkeen. No kyllä, niin kuin mä totesin, että mikä henkinen merkitys aina on silloin, kun se ensimmäisen kerran saavutetaan. Syntyi myöskin sukupolvi pikkupoikia, jotka näki televisiossa, että me voitetaan näitä mitalleita. Että mäkin haluan joku päivä olla voittamassa niitä mitalleja. Mutta ennen meitä ei ollut kukaan nähnyt etes, voinut ajatella päivä unista, että me voitaisiin joskus voittaa mitalli. Nyt oli syntynyt se tilanne, että se on mahdollista ja näin voi käydä. Sitten tuo jääkiekkovalmentaminen, minkälaisena koet sen ammattina? Eikö se ole kovin stressaava laji? No totta kai. Sua arvioidaan, jos sä oot seurajoukkueen valmentaja, niin sua arvioidaan pari kertaa viikkoa julkisesti, kuinka hyvin oot hoitanut leiviskääs. Että, ja se on tietysti kovaa, kun sut välillä lyödään, että hei. Silloin kun joukkueella menee huonosti, joukkue epäonnistuu, niin suurin syyllinen on aina tietysti valmentaja. Ja niin tietysti pitää ollakin ihan vastaan siitä touhusta. Ja kyllä jokainen, joka valmentaja ryhtyy ja nimen laittaa paperiin, niin tietää, että tämä tulee luontaisetona. Tämä puoli samassa yhteydessä, kun nimi laitetaan paperiin, että se on kovaa, mutta puhutaan aina ehkä liian paljon niistä negatiivista puolista, mutta mikä tässä jää niin kuin painottamatta ja tiedostamatta hyvin monelle ihmiselle. Valmentajana sä saat olla nuorten potentiaalisten ihmisten kanssa tekemissä. Yksikään jääkiekkoilija ei herää aamuun, että on hankala herätä, kun pitää olla tämä päivä jääkiekkoilija. Ne taistelee, mä taistelen tämänkin päivän, että mä saan olla huomenakin jääkiekkoilija. Ja se on niin kuin valmentajalle iso apu. Toimii sellaisessa työympäristössä nuorten, aktiivisten, lahjakkaiden, valikoituneiden ihmisten kanssa. Sä täytät ensi syksynä 65 vuotta. Oot nyt virallisesti työeläkkeellä, vaikka monessa touhussa mukana oletkin. Mitkä arvot ja asiat ovat olleet sinulle elämässäsi tärkeitä ja ovat? No tietysti kyllä tämä ura on ollut jossakin vaiheessa, jonka uskaltaa myöntää jopa liian tärkeä, kun silloin kun sä oot luonut sun uraa, että ehkä sun lähiympäristö on kärsinyt, että kyllä pitää niinku nostaa, että perhe. Ja nyt kun iän myötä, kun tulee, niin terveys on myöskin erittäin tärkeä, jota on oppinut arvostamaan, jota ei ehkä silloin arvostanut sillä tavalla, että niin ne on ne kaksi isoa kulmakiveä elämässä kuitenkin. Minkälainen oli sinun valmennusfilosofiasi? Toki proteesimaajoukkuetta vedät edelleen, mutta... No mä haluan, koska johtamisestahan on kysymys. Silloin kun valmennetaan siellä ottelun tasolla, niin on johtamista kysymys. Ja siis korostuu siinä, että kuinka hyvin sä tunnet sun suorittajasi myöskin ihmisenä. Sä johdat niitä kovassa painetilanteessa, saattaa olla kova stressitilanne, jopa kriisi päällä. Niin sun on hyvä tietää, että minkälaisten ihmisten kanssa mä oon tekemissä. Että mä osaan oikealla tavalla johtaa heitä, antaa heille palautetta oikealla tavalla ja muuta. Siis tämän fysiologian oppii jokainen istumalla riittävän kauan jossakin ja lukemalla, mutta sitten taas johtaa ihmisiä, johtaa 25 hyvin erilaista persoonaa kovassa painetilanteessa, niin siihen kannattaa niin kuin satsata. Että, ja mä oon valmentaja, joka haluan mennä lähelle mun suorittajieni ja uskallan mennä lähelle. Ja mä haluan johtaa heitä edestäpäin ja katsoa silmiin, että mä tiedän, mitä toinen kaveri ajattelee. Ja sinusta onkin sanottu, että joukkueet pitäisi siihen tunnelmaan, oli tosi hyvä, se synkkasi erittäin hyvin yhteen, mutta nyt mulla on ollut yksi pyyntö vielä tähän loppuun, Mentti. Sano joitakin pelaajia, jotka ovat jääneet sinulle ikuisesti mieleen. No tietysti, kun ajatellaan näitä saavutuksia, niin kyllä niistä nousee tietysti niin ne joukkueiden kapteenit, eli ensimmäinen mitali, Timo Blomqvist, Kalgari. Sitten Jari Kurri, Canada Cup, ja Timo Jutila, Prahan
MM-kisat, niin he oli isoja pelaajia myöskin pelaajina, mutta ennen kaikkea isoja persoonia, isoja sisäisiä johtajia, kaikki erilaisia tyyppeinä, mutta kaikki pystyi kuitenkin johtaa ja sen kapteenin roolin viemään erittäin hienosti läpi, koska kapteeni on valmentajan periaatteessa työnjohtaja, että se kuuluu yhtä paljon valmennuksen puolelle kuin kuuluu joukkueen.